Tervetuloa uuden videon pariin. Pitääkö laittaa vähän valoja tosta? Aha! Meillä oli hetken aikaa disco. Joo. Kahdella kylällä sotahyökit. Nyt pitäisi kehittää strategioita. Mä oon vähän kattonutkin täällä jo etukäteen. Etukäteen jotakin ja tota, täällä olisi tiikeriakko TH13 Max joukkojen osalta muurit vielä nakertaa. Oho, siellä on yläkerrassa näköjään vedetty kahteen tähteen, 59%. Mä tässä itselleni vähän lupailin, että tota, mä vaihdan seuraavalla kerralla. Seuraavassa videossa tuutte näkemään jotain muita hyökkäjä kuin näitä iänikuisia Hogi Dragon juttuja. Mutta vertaan nyt tää vielä tällä. Tätä basea mä kattelin vähän. Mä ajattelin valkata täältä alhaalta. Saisin Infernon ja ton Kotkan ja mahdollisesti CC:n. Tästä on helppo funneloida Queeni tonne Kotkalle. Sitten mä olin vähän kahden vaiheella, että droppaanko mä tänne Kingi-mökki-kombon. Mulla on siis tämä vanha sama, kaikki muistaa. Kingi-mökki-kombon vai... Vai droppaanko mä sen tänne ja ottaisin nää herot täältä alas. Sillä. Mut jotenkin mä haluaisin täältä lähteä hyökkäämään. Mä uskon, että myyrät kyllä hoitelee ton Queenin tosta. Täällä ei oikein mitään oo tällä alueella. Täällä on toi Kingi lähinnä ja sit noita muutama tollaista maadefua. Maadefua. Toki toi Wizard Tower jää viimeiseksi sitten. Täällä on kovin Wizard Tower pitoinen kohta. Hiilit ilman muuta sinne. Täällä on scatterit. Todennäköisesti freesataan tätä aluetta aika ahkeraan. Tuolla on toi multiki. Joo. Tietysti Queen Walk voisi olla täältä järkevämpi lähteä. Me saataisiin aikamoinen määrä kaikkia järkyttävää defua alas tässä alkuvaiheessa. Tehdään niin he. Ei lähetä tuolta Kotkan puolelta. Tuossa on tietysti toi CC. Ei, kyllä me lähdetään. Lähdetään täältä Kotkan puolelta. Ei jäädä miettimään liikoja. Mä inhoon näitä. Putsataan ensin tää tästä. Mahdolliset. Ai vitsi, mulla on tää kahden rivin armeija. Mä en oikein tykkää tästä. Tai mä en tiedä tykkäänkö mä. Aha, siellä oli Tesloja. Älä nyt viitti. No. Ja me saadaan sen Kingilläkin tietysti toi. Tosta. Mitä nyt on niin ongelma, mitä se näyttää. Mistä tää menee paremmin? Nyt mä saan valkattua noin herot tuolta alas. Lähetään Kingillä hakeen toi CC. CC kun toi Kotka. Ja nyt tullaan tänne. Laitetaan vähän raivoa, niin saadaan toi Queeni alas. Nyt vaan herää kysymys, että mistä mä lähden sitten tuomaan tätä hyökkiä. Panna api, tuolta saadaan CC ulos todennäköisesti. Jep. Ja Kingi kuolee aivan näillä näppäimillä. Tässä kehittää. Liputetaan toi tonne. Hiihevää poisonia. Ja älä nyt mun hiilereitä, hei, Baby Dragon. Tuhoa. Sit lähdetään tuomaan täältä. Lähdetään tuomaan täältä tätä hyökkiä. Hei, miksei Hogit lähde? Queeni kuollu. Hiili siihen. Riissi tohon niin kuin ajateltiin. En mä tiedä ajateltiinko me yhtään mitään. Riissi tohon. Nyt mä oon tyytyväinen jos tulee kaksi tähteä. Tää näyttää nyt siltä. Laitetaan api. Tossa tulee sen verran paljon damakea.
Katsotaan saadaanko tuolta. Tuolla on toi AD. Kaksi tähteä nyt ainakin tuli. Lanaan en usko, tuolla on niin paljon tota splässiä ja mulla on kaikki sellaisia splässihaavoittuvia joukkoja. Olipa huono hyökki, mä en tykännyt yhtään. Tää niinku hajos ensi sekunneista. No, 85. Kai tähän nyt pitää olla sit tyytyväinen. Joo, otetaan seuraava hyökki, otetaan tuolla isolla kylällä tähän väliin. No joo, tultiin tänne pääkylälle ja ykkös vastus näyttäytyy tällaisena. Näkee, että täällä on tehty tää base vähän niinku ilmeisesti vanhan basen pohjalle heitetty vaan noin muurit tohon ja todennäköisesti sitten osa defuistakin heitetty. En nyt muista tarkalleen, että oliko 13-14, mitä sieltä tuli, mutta pohja on kumminkin vanha todennäköisesti. Mä kattelin tossa, että mua kiinnostaisi kovasti ottaa toi CC ulos. Mut sit mä en tiedä, tuo kotkakin kyllä houkuttaisi kovasti tuolla. Jos mä lähden sieltä kotkan puolelta, siinä saattaisi saada ton scatterinkin sitten pitkä syöksys. Hei, tuolla on reikä. Tuolla on reikä. Voitais kokeilla, jos me saatais toi sweeperi alas tosta parilla pallolla ennen. Laitetaan valkki käynti ja laitetaan toi sweeperiin pari palloa. Joo, tehdään niin. Yritetään CC luree sillai. Yritetään CC luree. Tässä näette oikein IRL, mitenkä heikosti mä suunnittelen nämä hyökit. Ne on sitten vähän mitä ne on. Valkki sieltä. Yritetään breikkiä. Sitten se pallo. Ei. No no. Nyt näyttää heikolta. Nyt queeni sisään please. Menee sisään hienosti. Tottelee. Et oo tosissas. Älä viitti. Okei, no katkaistaan täältä. Et oo tosissas. Noisin mä voin nyt tonne kingin tietysti syöttää tonne sisään. Kuinka mokaan valkin? Osa X. Aidataan toi. Nyt lähti jo kotkakin käyntiin. Nyt muuten menee vihkoon sitten joka osastolta. Otetaan tohon friissi. Otetaan tää hyökki täältä nyt käyntiin. En tiedä mitä tapahtui friissiä. Viimeinen rake muuten säästetään tänne. Oho, vähän höyryjä pois. Ja haskit meni pallo ilman suojaa. Pääseekö teholle? Ei pääse. Nyt menee muuten vihkoon niin pahasti kuin ikinä mikään vaan voi mennä. Eikä. Otetaan seuraavassa paikko. Tämä meni niin pahasti vihkoon. Toi valkki meni vihkoon. Se queen ei lähtenyt sinne mennä. Tämä oli toka valkki, mikä meni vihkoon. Onko mä vähän taidot ruostunut? Mitä sanotte? Tai onko niitä edes ikinä ollut? Mennään tuolla 13 vetäseen. Tämä meni kyllä aivan käsittämättömän heikosti. No niin, mä tiedän mitä mä nauhoittelin tuossa äsken, mutta mä en nauhoitellut yhtään mitään. Mä vedin tuossa äsken TH14 yhden hyökin, joka sujui ihan kohtalaisen hyvin. Ja sit mä huomasin sen hyökin jälkeen, että apua, mulla puuttuu tuolta nauhoitusnappi. Mennään katsomaan sen hyökin tämän hyökin jälkeen.
Tämä on nyt tämä TH13 kylä, sama hogi-hässäkkä, millä vedettiin. Mä olin vissiin niin järkyttynyt tuosta kurahyökistä, mikä mulla tuli tuossa. Ja sitten yritin sitä jotenkin paikkailla sillä hyökillä. Onnistuinkin. Vedin aika hyvän setin. Nyt hogi-veto. Ja ideana olisi tuhota mahdollisimman monta splässilähdettä valkin aikana, tarkoittaa multi-infernoja, tommosia. Ilman muuta toi, miksei THkin olisi kiva. Ja näin. Täällä on tosi paljon näitä splässilähteitä. Mulla on vain 2 hiiliä, joten valkki on aivan älyttömän tärkeässä roolissa tässä. Ja miten sitä valkkia aletaan toteuttaa, niin se onkin sitten toinen kysymys. Ehkä sitä voisi vähän täältä yrittää Baby Dragonilla kaventaa tätä ja päästä mahdollisesti tonne Infernon käsiin. Mä vaan epäilen, että mä en pääse sinne, kun tossa on niin paljon kaikkea sälää ympärillä. Tietysti mä tiputan Kingin tänne alkuvaiheessa ja kavennan tän sillä. Voitais kokeilla niin. Baby Dragon, Kingi, kavennusta, valkki käyntiin, hyökki käyntiin, sitten jostakin. Katsotaan, miten se etenee. Taas aivan paska suunnitelma. Katsotaan, miten tää lähtee meneen. Ei oteta stressiä. Tämä on vain mobiilipeli, jota olen harrastellut jonkin aikaa. Otetaan itse asiassa toi tuolta. Uskaltaisiko sitä lähteä tästä valkkaamaan? Mitä sanotte? Baby Dragon ei tehnyt ihan sitä duunia, mitä mä toivon. Otetaan sinne vähän apuja. Näin. Kingi tekee juurikin sen duunin, mitä toivoin. Ropataan toi itse asiassa tonne. Nyt menee... Hop! Ei. Ei, mitä mä teen? No siellä on nyt reikä, jos haluat mennä sinne. Siellä olisi nyt se reikä. Käänny. Hyvä. Hienoa. Nyt menee hienosti. Nyt laitetaan nämä tästä, kun tuolta tulee noin muutkin hogit. Sinne rake. Reissataan toi. Ai että, sieltä tulee ikävä CC. Nyt mun hogit on hyvin huonossa haapes. Kätä avio tässä vaiheessa. Hiilataan noita, jos me vielä pystytään. Nyt tippuu spellit ihan summis. Onks TH vieläkään alhaalla? Ei. No nyt se on. Kyllä on jotenkin niin kohmeessa nämä vedot. Nyt toi haundi hajoi ja se on siinä. Ei jumaliste. Siellä ei vissi enää ketään tuolla alakerrassa. Vai onko siellä ketään? Ei siellä ketään enää ole. Viinin nyt mennä niin pitkään kuin pystyy. Olisiko se nyt se niin pitkään kuin pystyy? Voi surku mitkä hyökit. Pakko nää on. Tää on kontsaa. Kontsaa siinä, mihin muutkin. Ei ne aina tarvi. Kaikki ei oo aina niin hienoa ja hyvää ja lanaa ja vetoa. Mutta. Mennään pistän pyöriin tää ennen kuin mä rupeen selostelemaan. Niin kuin näitte, 90 pinnaa tullut. Täällä oli tällainen base. Paussetetaan. CC Lure lähi hakeen yhdellä pallolla, ajattelin, että sieltä tulee kaikki ulos. Pistin toisenkin pallon. Valkki täältä käyntiin. Ideana oli päästä tuosta multista, eikö singlestä mahdollisimman nopeeta, saada AD:t hyödyllistä ilmaraidiin. Ja sitten kotka alas. Lähdetään kattoon, kuinka kävi. Pallo. Sieltä tuli, mä katoin, että sieltä tuli noidat ulos.
mutta se olikin sitten virhe. Sitten valkki tuolta käyntiin. Otetaan siitä Baby Dragonilla funnelia. En laittanut palloja noihin, kun meni niin paljon palloja tuohon alkuvaiheeseen. Kuinka ollakaan Queen lähti radalle. Ratapäivät. Sitten hätäbreikit tohon, että Queen äkkiä tänne sisälle. Tässä kohtaa katso, että ilmeisesti siinä oli koko CC, mitä tulee. Mä en tiedä, mitä mä tässä ajattelin. Mä tiputin poisonit on yhdelle Wizardille, vai oliko se peräti Archeri? No, ei se mitään. Sitten saatiin noin AD:t pois, niin kuin ajateltiin. Lähdettiin kiertään. Sitten mä funtsasin tossa ennen hyökkää, että mä kummalle laidalle se nyt menee, niin mä tiputan joko tänne. Siis tänne tai tänne kingin, että mä saan kavenneltua tätä lisää. Sain vielä breikattua tonkin ja välttää queenin menoa tolle singlelle. Kingi alas. Ja sitten päähyökki käyntiin. Tässä oli hyvä fiilis. Nyt menee tosi hyvin, että tulee nätti veto. Ja tässä vaiheessa mä jo ajattelin, että nyt voi tulla jopa Lana. Oli sen verran hyvin mennyt tää alku. Alkupätkä. Vähän friissii sinne. Katoin, että Scatter ja toi AD osu samaan kuoppaan, niin miksipä ei. Aivan loistava abi. Aivan loistava abi ja sit friissasin tuolta ton singlen, kun se edelleen kiusas mun queenii tuolla. Sain se THn. Sitten tuolta tuli toi houndi ulos, joka sitten todennäköisesti pilastan koko hyökin. Mä luulen näin. Tuohon meni niin kauan aikaa, noilla Dragonella menee niin törkeen kauan noitten pappien tuhoamiseen, mikä on kyllä sen ideakin. Houndin idea on jarruttaa hyökkiä. Tuohon se oikeastaan tuhraantui. En tiedä menikö hyökki tuohon, mutta no hyvin paljon meni ja sitten toi Föönikin oli vähän tossa häiritsevä tekijä. Ja hyvin moni asia tässä lopussa häiritti tämän Lana-mahdollisuuden, mutta ihan onnellinen verrattuna tuohon ekaan hyökkiin ja siitä shokki toipuminen. Mutta seuraava video, mikä mä teen, niin olisikohan se totuttelu uusiin hyökkeihin. Mä oon vaan niin falling low näihin vetoihin, että tuntuu aivan järjettömältä. Vähän niin kuin sanotaan, että olisi toimiva Linux distro tietokoneella, niin lähtisi sitä muokkaamaan. Tai poistamaan sen ja asentaa jotain uutta. Yhtä tyhmältä kuulostaa. Mutta tehdään niin. Tehdään niin. Mä etin tuolta jotakin kivoja vetoja. Ja lähdin sitten miettimään, että mitä sieltä voisi löytyä. Mä oon ruvennut tekemään tällä kyllä. Niin kuin näkyy, Darkit on loppu. Mä oon ruvennut tekemään näitä täällä. Urakalla. Saisi vähän tonne pinnoja keräiltyä. Täällä on muuriprojekti. 160 muuri. Mut joo, tää video oli tässä. Kiitoksia, kun katsoitte. Näkemiin.